Tästä juuri näkyy, ei näy. Tuossa on Siikaniemi. Me ollaan tuossa noin tämä Petteri kiven juuri ja se karuselli käytetään silloin. Karuselli on tossa. Eikö sä jotain sanot mitä? Mä en kato kulut omaa karttaani lainkaan, tulee silmäreikkiin. Verdeiski ei niin kuin karuselli. Ei, kyllä se on jotain ihan muut, mutta kyllä se mun mielestä niin. Eikö hetkinen, siinä on ekaksi osa Sinomun taas jossain kohtaa. Se on tää jossain rengaskorjaamo. No ei se nyt, tuossa on toi punainen tiilirakennus, tässä on karuselli, parkkipaikka, tuossa on karuselli, kyllä, toi kulma. Oliko täällä toisella puolella eteenpäin? Joo, siinä on isompi laajempi. Joo, mutta siinä ei ollut enää yksityiskohtia niin paljon. Mut siihen se on merkattu, kato, Gipermarket. No mä en näe, kun kaikille kyllä tästä eläkeläisyydestä, kun niin köyhä on, tästä haittaa tuolta. Joo, ei ole helppoa, kun kaikille ei ole varaa ostaa tämmösiä kalliit laseja niin, mulla. Kyllä tuo Juka Lauti jytistää siihen malliin. Kyllä se voi nutun kastella, jos sen lähtee menemään. Kyllä. Joo, no kyllä se niin sitten kulman takana on. Ei tuo matka nyt tietysti ihan hirveä pitkä tuosta toi. Se on sitten riskillä mennään, jos mennään, mutta kyllä se nukku kastuu. Joo, mutta johonkin suuntaan me ei tästä kyllä täytyy mennä. Maksun eräpäivä, maksu valmis vahvistettavaksi, salassa pidettävä tilintunnus, nimi, sivukonttori, nettotase 20 150,21 €. Mulla on taas kato jotain valtavia rahoja tulos ilmeisesti jostain Afrikasta tai jostain. Kohan mä nyt vaan annan jotain, maksaa pari sataa. Onhan niin, siellä Afrikassa kato rahaa. On. Ja ne jakaa sitä mielellä. Joskus tuli jostain Moskovan pankista ja ainakin sillä nimellä tuli tämmönen lainatarjous, muutama prosentti korolla. Mä kirjoitin niillä takaisin, että kiitos, mä olisin muuten todella kiinnostunut teidän lainastanne, mutta valitettavasti nyt justiin mun sukulaiseni Afrikassa kuoli ja sieltä tulee ainakin 2 miljoonaa € perintö. Mä odotin, että jos joku huumori, että jatkaisi siellä tarinaa, niin ei jatkanut. Täälläkin on joku kauppakeskus, pohjoinen. Sen verran. Kato vaan tommosessa, mä oon käynyt. Eikä se ole kaukana tuosta, mistä kuljeskeltiin. Nyt on kaikki kaukana, jos täytyy kastella itse. Kyllä. Joo, ja meillä on tosiaan hiukan matkua tuon hotellille, kun liikin on tuolla. Taksi sitten. Millain tuo on? Onko viikkoista ei. Ei ole mitään. Ei ole pulkovaulain tietävissä. Tänne semmoset kiitosti nyt huomaan, niin no nää saa kaikki rikkiä sillä tavalla. Onks tää likään ollu oikein kunnon lentokenttää? On tää tämmönen mitä on voitu käyttää. Ja vesitasot lähti tosta. Tervaniemen muistaakseni niin. Joo. Mut se, et onko ne muut lähtenyt jostain pellolta vai jostain, mä ikään kuulu, että tää lentokenttä ois ollu. Katos, kun täällä oli tämä Uurmerijoen kartano. Mun mielestä siihen liittyy jotain lentotoimintaa. Mut se ei ollut ihan suoranaisesti Viipurissa. No ei suoranaisesti tietysti. Kai mä nyt vähän sitä avaa tätä omaa, niin mulla on tää sama kartta kuin kuluu kyllä siinä, jos ottaa vääntele. Se nykyy itteekin hirvittää, mä otan sen ristiin. Varsinkin taitekohdat on semmosia, että niitä ei ole. Joo, ja ne on justiin niitä elämän taitekohtia. Ne on. Se. Mut siitä on kyllä hauska kaupunki, että tää ei häävi kokoinen pläntti ole, josta keskustaa tässä ajattelee, jos unohtaa, että Viipuri on tämä. Tää on puutarhatontit. No, tähän on merkattu nämä vanhat Sorvali, Saunalahti.
Neitsytniemi. Sä oot syntynyt täällä Neitsytniemessä. Sä oot syntynyt Neitsytniemessä sotilassairaalassa. Kyllä. Nyt sitä en enää muista, millaisen ollut aikanaan kuljettiin. Pappa se mulle kertoi, millainen. Sun vietiin sen autolla, varuskunnan autolla. Aha. Se lukee siinä Mamma-tarinassa. Sotilaat käyttivät sinusta nimeä Fasuuna, koska sinulla oli voimakas ääni. Ne on siitä varmasti hirvittävää. Silloin mä muistasin, että se oli varuskunna tai poliisin auto, jompikumpi. Jompikumpi ei suostunut lähteä ja toinen lähti. Paljon täälläkin on vieläkin paikkoja, missä ei ole tullut täytyä, niin kuin nämä myllysaaret ja kaikki tämmöiset. Se on tää puoli ihan käymätin mulla vielä. Tuossa vankilan nurkalla mä olen kävellyt. Näytäis missä vankilaa? Mahtaisiko se näkyy tuossa toisessa paremmin? Ups, tuossa on oikea paikka. Tuossa. Viipurin läänin vankila. Onko se sama mikä suomalaisilla on ollut käytössä? Ihmisiä ammuttiinkin silloin. Sama, kun punaiset ampuivat ihmisiä. Esimerkiksi tää lallukka ammuttiin siellä. Eikö? Ei lallukka. Ei lallukka, kun toi. Ei lallukkaa, mutta ylipäätään ollenkaan. Mikäs se sitten oli tää toinen? Toinen viipurilaissuuruus. Eiks lallukkaa haudattu Helsinkiin muista? Joo, saattaa olla. Onko toi sun kamerastus käynnissä koko ajan? Joo, se tallentaa meidän älyttömän upeat jutut. Toivottavasti. Näkee oikein tuo äly säkenöi. Joo, se pitää noita ääniä, mitä monikin luokittelisi ihan ukkoseksi, mutta todellisuudessa on sitä älyn paukatta. Se niin kuin koettelee rajoja oikealla paukkeella. Se on niin repivää, että sitä harva käsittää tuommoisen voimakkaan älytyöskentelyyn. Ja tuo Tervaniemen kärjes mä en ole koskaan käynyt. Tuo siitä semmoinen klassinen valokuva, mikä on korttiaiheenakin käytetty, kun lapset juoksee uimaan. Siellä on iso määrä ihmisiä ja sitten lentokoneesta otettu kuva, ja ne heiluttaa. Joo, ne on niinku juossut sinne veteen. Joo, ja siinä ei se ole lapsia, vaan siinä on kaikenikäistä kansaa ja paljon. Se on varmaan myös pikkasen sovittu juttu, että tänään. Se voi hyvin olla. Voi hyvin olla, joo. Mylly ja leipomo, onko se muka vieläkin semmoinen? Ne SOK, niinku viljasiilet on tässä. Joo, nehän meni vähän rikkikin. Varmaan. Pääposti. Kyllä se kuuluu täytyy olla sillä lailla, että nyt jos tästä siirrytään johonkin, niin se melkein menee autoon ajossa. Kauppahalli ja tori sitten niinku sama asia kuin Rino. Rino on yleensä markkinat ja kaikki semmoinen. Mistä tulee tämä suomen kielen sanakin, tämä narikka? Ollaan vaikka jotakin ollut töissä narikasta. Kyllä, no, kyllä. Se tulee just tässä samasta. No mitäs se siihen liittyy? Narinkka. Helsingissä on Narinkka tori. Tori, niin nämä liittyy tähän. Se oli juutalaiset, jotka panoivat käytettyä vaatteisiin silloin joskus, mistä se on lähtenyt alkuun. Okay. Kyllä tämä narikka tulee samasta. Sitten muistilaisia selitetty, mutta esiin on lähtökohta. Oliko se jonkun myös myynti? Saatteliko mulla on
kun ei ole kertoo köyhä ja eläkeläinen, niin ei voi kaikki saatana nettejä nyt hankkia täällä. Enkä katsoa nettiä. Se on vähän niin kuin kerjäläisen olisi. Tuo surkeus on silmiin pistävää kyllä, että se oikein itseäkin häirittää. Ei viitti alentuu ja alistuu tuommoista. Sen takia niin varmaan se tarjoilijakin mulle puhuu, kun mä oon tämmönen varakkaana tuonne herrasmies. Ilman muuta näkee, kuka tää tosiaankin pystyy maksamaan. Joo. Tärkeä tilaukset. Juuri näin. Melkein puhuu venäjää. Ja niillä on tuo silmä ja tämmöisiä asioita, ne asia ihmisten kanssa paljon ollut tekemään. Kyllä, niillä on itse asiassa kaksi silmää tämmöisillä asioilla, jos ei kolmat vasta. Niin, se on sitten kun katsoo taakkaan. Juuri se. Pitkä vene. Tätä mä oon sain ihmetellyä. Mitä helkkariin ne niin sanotut viikinkiveneet siitä ruspakkyljällä esittää? Nämähän on kauheat viikinkifaneja, joka paikassa on jotain viikinkijuttuja, mutta... Ja olihan Venäjä ja silti, kun hetkinen näitä viikinkejä palkattiin moneen paikkaan, joku hallitsija tämmöiseksi henkikaartiksi. Joo. Sitten tuli kasakoista, että nyt ottaa kaikki mikä on irti. Kasakka ottaa sen minkä voi. Se oli tämä meidän presidentti. Mä ihmettelen, että se uskaisi tämmöisiä puhua. Kuten kyllä nyt Putin soittaa heti seuraavan päivän. Eikö se ole hyvissä väleissä, kato Vladimirin kanssa.